Ollaan käyty Kroatian hyökkäyspeliä puolustamista läpi ja aika kokonaisvaltaisesti, että mitä odotetaan tulevalta matsilta. Ja ollut hyviä treenejä ja ollut hyvä meno siellä. Silloin helmikuussa, kun pelattiin Kroatia vastaan, niin oli ihan hyvä matsi, että vaikka Kroatia pääsi tasoihin siinä, niin pystyttiin laittamaan uusi vaihe päälle siinä ja sitten kääntää se ottelu aika selkeäksi voitoksi meille. Että ihan hyvä muisto siitä pelistä, mutta siitä on kuitenkin jo hetki aikaa, niin pitää valmistautua uudelleen ja pitää odottaa kovempaa Kroatiaa kuitenkin. Mä odotan, että aika samanlaisia kuin Romania ja Slovakia peli, että varmasti hyökkää nopeasti ja silloin kun me menetään pallo, niin pitää olla reagoida siihen nopeasti ja mahdollisesti tosi tiiviisti puolustaa, että pitää sitten löytää keinot, että miten pystyy purkamaan vastusta ja prässiin siinä kohtaa, mutta joo, mä toivon, että paljon yleisöä tulee paikalle ja me saadaan siitä se ylimääräinen pelaaja meille ja pystytään pelaamaan hyvä esitys ja saamaan voitto siitä pelistä. Meillä oli tärkeää, että me saadaan voitto molemmista peleistä ja sitä kautta toi Nations League hyvin käyntiin ja se tehtiin ja sitten ehkä Romania pelistä ja vähän hampaankolo, ettei saatu enempää onnistumisia siihen peliin, mutta mikä tärkeintä, että saatiin voitto siitä kuitenkin, että olosuhteet ei ehkä silloin ollut parhaimmat, mutta ei sitä ikinä voisi laittaa olosuhteiden syyksi, että yritetään aina parantaa omia esityksiä ja sitä kautta kehittyy joukkueena, että pystytään mahdollisesti pääsemään siihen A-liigaan kanssa. Se yleisön tuki on tosi iso meille ja toivottavasti kuuluu se myös sinne kentälle ja sitten se tuntuu kanssa, mutta totta kai niin kuin joka peli lähdetään valmistautumaan ihan samalla tavalla ja keskittyy siihen, mutta niin kuin mä ainakin odotan innolla pääsee perjantai vauhtiin.